Puhutaan tavoitteellisuudesta itsensä johtamisessa. Itsensä johtamisen keskeinen ajatus on, että pystyt johtamaan itseäsi eteenpäin, niin kuin johtamisessa yleensä. Sinulla on jokin tavoite, johon tähtäät, ja sinun on tehtävä toimenpiteitä päästäksesi siihen tavoitteeseen. Tavoitteen asettaminen on erittäin tärkeää. Tavoitteellisuuden polku lähtee siitä, että määrittelet, mikä sinun tavoitteesi on. Mitä konkreettisesti haluat? On hyödyllistä, jos pystyt visioimaan tavoitteesi, eli näkemään itsesi siinä tilanteessa, kun se tavoite on täyttynyt. Seuraavana on mukana aikataulutus. Missä aikataulussa tulet pääsemään tavoitteeseesi? minkä aikataulun itsellesi asetat, jotta sinulla on riittävästi aikaa päästäksesi maaliin. Kannattaa purkaa aikataulu ja iso tavoite välitavoitteiksi. Kun välitavoitteisiin pääsee, siitä saa lisää motivaatiota edetä, eli konkreettiset välitavoitteet. Välitavoitteiden muuntosuunnitelmaksi on hyvä tehdä eli konkreettinen suunnitelma mitä se pitää sisällään jotta sinä pääset näihin välitavoitteisiin suunnitelman purkaminen tekemiseksi mitä konkreettista käytännössä sinun pitää tehdä mitä tekoja sinun pitää tehdä päivittäin viikoittain kuukausittain mielellään lyhyessä rytmissä jotta pääset välitavoitteeseen ja aina kun etenet ja selkeästi tavoitat välitavoitteen ja viimeksi tämän lopullisen tavoitteen. Muista palkita itseäsi, jotta motivoidut taas siitä eteenpäin. Tavoitteellisuudessa on monta eri elementtiä, joiden kautta pystyt etenemään. Brian Tracy, joka on tämän alueen Ammattilainen on sanonut, että vain 20 prosenttia niistä syistä, jotka estävät sinua saavuttamasta tavoitettasi, on ulkopuolisia. Eli sinä itse olet avain tavoitteiden saavuttamiseen. Tavoitteellisuus tarkoittaa myös vastuun ottamista siitä, että tällä matkalla tulee vastaan haasteita ja vaikeuksia. Sinun pitää olla sitkeä, periksi antamaton. Ota valmiiksi voittaja-asenne, eli ota se asenne, että sinä tulet selviytymään ja pääsemään siihen tavoitteeseen. Sinulla voi olla ajattelun rajoituksia, sellaisia, jotka tulee automaattisesti asioita, jonka vuoksi sinä et voisi onnistua. Tunnista nämä rajoitteet ja poista ne mielestäsi. Mieti, mitä kaikkea sinä voit oppia tavoitteeseen pääsemisessä. Olet varmasti aiemminkin päässyt tavoitteisiin. Vahvista niitä tekijöitä, joiden kautta olet onnistunut aikaisemmin. Ja muista palkita itsesi. Tavoitteellisuus johtaa menestymiseen.